No niin, se on uusi päivä uusilla kujeilla. Ja olin tässä siirtymässä pelipaikalle. Ja näin, että aika hyvä upboard menee veneneessä ja pistin siihen babyerkkiä tarjolle. Ja kuinkas kävikään? Siinä kävi erittäin hyvin. Nyt meinaan tuli sitten se aika niittiborra tosta erkille. Sehän painaa semmoset kuin 200 grammaa. Baby erkki, 200 grammaa. Very good. Ja kaveri menee takaisin. Tää oli kyllä niinku semmonen aloitus päivälle, että oksa pois. Jatketaan seikkailua. Ja soo! Tässä jonkun aikaa jo kisutellu vauva erkillä ahvenia. Nyt tuli ensimmäinen isompi, vähän isompi. Oli jo hyviä tärppejä tossa, mutta ei tarttunut kiinni. Haukia on tullut nyt vissiin jo 5 kappaletta. Että kyllä se tää pieni erkkikin toimii. Ei siinä mitään, mutta kun jatketaan ruovikon reuna skauttailua, että mitä siellä oikein asustelee. Taas on. Hienoa. Ei mitään muuta voi sanoa. Kuule! Meinas tulla sössit! Mutta siellä lepää! Ei ehkä ihan kilone. Mutta sehän nähdään, kun tarkistellaan. Erkkiin leipas taas. Tästä tulikin aika erkillinen päivä, koska nyt napsahti toinen yli kilon kala tähän mini-erkkiin, tai siis baby-erkkiin. Kilo 50 grammaa abordeaa. Siinä on tämänkertainen kilon ylitys. Ja 7. tänä vuonna Tornionjoen huudeelta, Matkakosken huudeelta. Very nice. Oi mikä säätö! Varmaan kilone. Tuli! Saakeli jäi tuohon jerkkivapaan kiinni. Missä tää on? Ei juman kauta. Vaparen kanssa olikin. Meinas kosahtaa aika hyvä erkistä. Ja haavi se sitten putoski. No niin. Tää ei ihan vielä oo kilone. Lähelle menee. No en tiedä. Siihen napsuu nyt. Siihen. Baby Erkki, uusi patentti. Very good.
No niin, baby Erkki kala. 900 grammaa. Baby Erkki. Toimii isolle ahvenelle. Very good. Aika hyvä reijän sai toi ahven aikaiseksi. Pisti ihan suoraan niin kuin läpärit sorme. Ehkä se oli ansaittu. Ja tässä on nyt esimerkki siitä pienemmästä kalasta. Kaiken kokoiset nappailee. Aika small. Vilkkimällä veneen alta leipastaa baby Erkki. Ei aina osu suuhun. Jostain ne aina tuota lähtee liikkeelle ja leipasee kiinni, kun nyt otti heti joku pieni. Kyllä ne siihen pienekin vaan käy kiinni, ettei se tarvi olla mikään möhkö. Ja on tullut vielä tästä puolet pienempiäkin. Hyvin honas baby Erkkiä. Mahtuu sopivasti tonne kitaan. Yksi heitto baby Erkillä välissä ja punkkari tuli taas näytille. Kyllä se jikin kanssa kilpailee tässä nyt, että kummalla tulee paremmin. Saa nähdä. On tässä vielä vähän päivää jäljellä. Eli siinä on baby Erkki kala. Se meni sinne. Sitten otetaan se pois. Mutta tämä, mikä tämä on? Siinä on semmonen kala, mikä pitää laittaa puntariin. Koska toi on, tää on kyllä niinku hyvin suurella todennäköisyydellä kilonen. Voi olla kilo satan. Siinä ja siinä. Katsotaan paljon se painaa.